Mä oon pitänyt oikeastaan vain musiikista, joka on mollissa. Mä en duuri musiikista oikeastaan koskaan erityisemmin perustanut. Apokalyptikan musiikkikin on aika pitkälle aika semmoista niinku tumma väritteistä, koska se on ehkä semmoinen musiikillinen maailma, missä minkä mä koen, että se hoivaa ainakin mun sieluun. Ja siihen liittyy se rujous. Ja siinä on ehkä yhtymäkohta niin kun suomalaiseen metsään ja muuta, niin ei tää kaikkien mielestä ole kauhean kaunis. mutta mun mielestä tää on kaunis just sen takia, koska tää on tietyllä tavalla niin karu, tää on aika raffi, tää on erilainen kuin joku viidakko. Tässä on tiettyä semmoista jylhyyttä. Tässä niin kuin aistii sen, että nämä puut on selvinnyt sen kova talve. Ja ehkä se tulee jostain sellaisesta, niin kuin, se semmoinen tietyn karun kauniin arvostaminen. Ja miksi se tuntuu läheiseltä. Mulle on aina ollut hyvin tärkeää päästä metsään ja silloin ymmärtää, että on niin paljon suurempia asioita kuin minä itse.